Amen. Rauhaa ja tervetuloa tähän pitkäperjantain puheeseen. Täällä nauhoitetaan tämä tilaisuus, että oma seurakuntalaiset ja ketä muut kiinnostaa, niin saa käydä katsomassa ja kuuntelemassa. Mä oon varmistanut, että kaikki filterit ja maskit ovat pois päältä, että ei pitäisi vaihtua liikaa tämän puheen aikana tämä naama, että on nähnyt netissä, että aika monesti on vahingossa käynyt, että papit ja puhujat, niin yhtäkkiä tulee hienot maskit päälle. Mutta näin ei varmaan käy tänä päivänä. Aloitetaan heti rukouksessa tässä. Kiitos Herra tästä päivästä. Herra, sinä olet kaikki valtias ja vaikka tuntuu, että vaikka mitä on tapahtumassa täällä maailman ympärillä ja meidän elämän keskellä, niin me voimme luottaa, että sinä pidät meistä huolta. Sinä näet kaiken, sinä olet yllä kaiken ja sinä pystyt murtumaan kaikki nämä, mitä on meidän edessä. Ja kiitos Herra, että saamme tänäkin päivänä muistaa sinua Jeesus, mitä sinä teit. Silloin monta vuotta sitten meidän puolestamme, kun menit ristille, kuolit meidän synnimme tähden. Ja tänä päivänä saamme elää, kun sinä olet antanut meidän elämän. Herra, kiitos, että siunat jokaista, joka katsoo tätä lähetystä. Kiitos Herra, että olet heidän sydämessä, tuot sitä sinun rauhaa, sitä yliluonnollista rauhaa, mitä vaan sinä voit tuoda. Ja kiitos Herra, että avaat tämän sanan, joka on pistänyt mun sydämelle, Herra, että se olisi sinulta meille. Minullekin, Herra, että ei se ole vaan mitään turhia sanoja, mutta saamme oikein nauttia siitä, mitä sinä haluat antaa meille, vaikka ei pystytä olemaan yhdessä täällä seurakuntatiloissa. Kiitos siitä, mitä olet tehnyt ja tulet vielä tekemään. Ja kiitos, Herra, että olet täällä meidän kanssamme. Me kiitämme tästä Jeesuksen nimessä. Amen. Me elämme erikoisessa maailmassa tai erikoisessa tilanteessa tässä maailmassa nyt. Ja on paljon ihmisellä pelkoa, on paljon semmoista mietittää ja pysähtää ihmisiä, että missä me oikein mennään ja mitä on tapahtumassa, mitä tulee seuraavaksi. Mutta mä haluan vähän tästä antaa vähän taustainfoa, no ei tää hirveästi taustainfoa ole, mutta se on semmoista, mä yritän rakentaa tästä jonkunlaisen kuvan ja toivottavasti se lopussa, kun mä puhun tästä pitkäperjantain siitä raamatun paikasta, mikä on sydämelle tullut, niin saisi sen paketin kaikki niin kuin yhteen. Että yrittäkää jaksaa. Ja se on hyvä, kun tää on videolla, niin saat aina paussia ja käy hakemassa kahvit tai mitä muuta, niin ei tarvi pitkän pätkän vaan siinä katsoa, kun Beni yrittää saarnata. Että olkaa ihan vapaita siellä kotona tai missä katsottekin tätä. Mutta aloitetaan siitä, että me elämme tässä maailmassa ja Jeesus itse sanoi siitä, että tämä maailma on pahan vallassa. Jos me avataan Raamattu ensimmäinen Johanneksen kirje luku 5, viides luku ensimmäinen Johanneksen kirje ja jae 19, katsotaan. Me tiedämme, että olemme Jumalasta, mutta koko maailma on pahan vallassa. Tiedämme myös, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme hänet, joka on todellinen. Me olemme hänessä, joka on todellinen, hänen pojansa Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on tosi Jumala ja iankaikkinen elämä. Ja Johanneksen evankeliumissa luku 8 ja 42. Jeesus sanoi heille, jos Jumala olisi teidän isänne, te rakastaisitte minua, sillä Jumalasta minä olen lähettänyt ja tänne tullut. En minä ole tullut omasta aloitteestani, vaan hän on minut lähettänyt. Miksi te ette ymmärrä minun puheitani?
siksi, että te ette siedä kuulla minun sanani. Te olette isästä paholaisesta ja isänne himoaa ja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti, eikä hän pysy totuudessa, koska hänessä ei ole totuutta. Kuin hän valehtelee, hän puhuu omiaan, sillä hän on valehtelija ja valheen isä. Mutta koska minä puhun totta, te ette usko mua. Eli Jeesus tässä puhuu siitä, että meidän on, jos me ollaan maailmasta, niin totuus ei elä meissä. Se ei pysty elämään meissä. Ja tämä maailma, se ei tunne Jumalaa. Se ei ota vastaan sitä Jumalan totuutta, sitä todellista vapautta tästä pahan vallasta, mitä vain Jumala voi antaa. Ja tämä kulttuuri, tämä ihmiskunta, missä me elämme, niin se on hylännyt Jumalan sanan kokonaan. Sitä on otettu pois kouluista, sitä pian otetaan pois joka paikasta, että saa nähdä, että saadaanko sitä edes puhua seurakunnissa enää. Mutta vielä ollaan tässä vapaassa ajassa, että saamme julistaa Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Ja tullaan loppuajan tekemään sitä. Ja sen tähden, kun tämä maailma on hylännyt Jumalan sanan, niin me ollaan samalla, tai tämä maailma on samalla hylännyt totuuden ja myös Jumalan tahdon heidän elämässä, että ei ne pysty elämään sitä Jumalan tahdon mukaista elämää, mitä hän on tarkoittanut ihmisille. Mutta meillä on Jumala, joka on kaikkivaltias, niin kuin rukoilinkin. Jumala pitää koko maailman kämmenellä ja hän näkee kaikki. Ja mä uskon, että tämä aika, missä me elämme, tätä koronavirusaikaa, niin se on tosi vaikeaa monille, mutta hän on antanut tämän tapahtua, että ihmiset pysähtyisivät. Se on aika ihmisten pysähtävää päästä tästä oravan pyörän pyörimisestä ja vaan alkaa miettimään, että missä minun elämä menee, mikä on se totuus, mikä on se, mitä minä haluan elämästä. Ja tämä on ollut semmoista aikaa, että kaikki pysähtyy ja alkaa miettimään. Ihmisillä täällä maailmassa, niillä ei ole kiinnostusta heidän rakastavaa luojaa. Ja niillä on omat suunnitelmat, omat tavoitteet, omat unelmat. Ja ehkä joskus voi olla, että ne on tämmöisiä uskonnollisia. Ja ne heittää semmoisen rukouksen, että Herra siunaa näitä juttuja, mitä minä teen. Mutta ei ne edes pyydä Jumalalta, mitä Jumala haluaa, ne vaan menee omalla ajatuksen mukana ja menee eteenpäin niillä ja toivoo, että Jumala vaan siunaisi niitä. Mutta ei tämä on sama jollekin uskovaisillekin, mitä mä oon huomannut. Monet uskovaiset, varsinkin ne, jotka on vähän siinä aidalla istuu, ne pitää kiinni uskosta, että se olisi joku niin kuin lippu taivaaseen ja ne odottaa sitä, että no, Jumala on rakastava Jumala, se antaa mulle anteeksi näitä pieniä juttuja, että ei mitään hätää tässä, että mulla on kuitenkin se usko, että minä pääsen taivaaseen. Mutta mä uskon, että tämä aika on niin kuin Jumala ravistaa ja herättää ja alkaa laittamaan ihmiset miettimään, että nyt ei ole enää aika leikkiä, nyt on aika lopettaa ne leikit ja oikein kuunnella, mihin me Jumala on meitä kutsunut. Ja Jumala on kutsunut meidät olemaan pyhiä, elämään yli tämän maailman tapoja, tämän maailman ajatuksia ja olla aitoja ihmisiä Jumalan edessä. Ja niin kuin tiedätte, että ne, jotka istuu aidalla ei ikinä ole syvät juuret. Ja että kun alkaa tämmöinen aika, niin kyllä se alkaa heilumaan se aita, että putoo
jollekin puolelle, että toivottavasti putoo oikealle puolelle. Nyt on aika juurtua Jumalan sanaa ja rukouksiin. Jeesus itse sanoi Matteuksen evankeliumissa luku 24 Matteuksen kirja ja 35 Jeesus sanoi näin: taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Eli se on se yksi juttu, mihin me voidaan aina luottaa, että Jumalan sana, tämä sana, mitä meille on annettu, niin se ei ikinä katoa. Halleluja. Tämä sana voi ehkä tuntua jollekin aika suora sanalta, että miksi hän osoittaa sormia tai tällainen, mutta mä koen, että on pakko alkaa puhumaan ihmiselle suoraan, alkaa ihmiset niin kuin heräämään siihen, mitä Jumala haluaa ihmiselle puhua. Ja mä rakkaudella haluan tämän tuoda esille, että ei idea ole siinä, että sinne ei kukaan loukkaantuisi, mutta se olisi, että ihmiset vaan huomaisi ja heräisi, että hetkinen, ehkä mulla ei olekaan kaikki asiat niin kuin pitäisi olla. Että vaan ihmiset alkaisi niin kuin tutkimaan omaa sydäntä, että mitä siellä oikeasti löytyy. Monet uskovaiset, ehkä itse tiedänkin, kun on ollut siinä vaiheessa, ja kiitos Jumalalle, että on niin kuin auttanut mua kasvamaan ja huomaamaan, että ei aina ole näin asiat, mitä niin kuin omassa ajatuksessa miettii, että voisi olla. Mutta mä oon huomannut, että jotkut uskovaiset etsii ja odottaa Jumalan, että se voisi siunata heitä, että siunata heidän tekoja, siunata heidän suunnitelmia. Ja just niin kuin mä aikaisemminkin puhun, että siinä ei ole Jumalan suunnitelmaa, Jumalan tahtoa etsitty. Se on vaan etsitty sitä, mitä minä haluan, tai ei ole edes etsitty, on ajatuksia, että minä haluan tehdä tätä, ja sitten aloitetaan tekemään sitä, ja sitten odotellaan, että miksei Jumala siunaa tätä, tai sitten kun se menestyy, niin nähdään, että no, Jumala siunasikin tämän. Ja sitten on toisia, jotka niin kuin etsivät ja jahtaa niitä ihania kokemuksia ja kosketuksia, että voisi tuntea, että Jumala on lähellä. Että se on tämmöistä niin kuin fiiliksen perässä mennään etsimään, että missä olisi semmoinen hieno hetki, missä saa niin kuin koeta Jumalan läsnäoloa. Mutta se on, no mennään eteenpäin. Ja toiset rukoilee siunauksia, että anna tätä ja anna sitä. Ja sitten kun mulla on kaikki nämä, niin silloin mä voin loistaa sun valoa ja näyttää maailmalle, kuinka ihana sinä olet. Ja Jumalan sana on se totuus, jota me oikeasti tarvitsemme. Ja siihen me rakennamme meidän uskomme. Nämä muut asiat, mitä mä just mainitsin, niin ne tulee siinä perässä, kun me ollaan juurtunut Jumalan sanassa, Jumalan siinä elämässä, mitä Jumala haluaa antaa meille. Että meille tulee näitä siunauksia, meille tulee näitä kokemuksia ja kosketuksia, meille tulee niitä asioita, mitä me tarvitsemme. Ja nämä on niinku seurauksia siitä elämästä, että ne ei ole niitä asioita, mitä meidän pitäisi yrittää ensiksi saada, ja sitten tulisi se, no, luottaa Jumalaa enemmän. Toivottavasti pysytte perässä, tai olette mukana, ei perässä, mutta mukana. Me elämme siinä aikaa, että sellaista aikaa, että on paljon opetusta, ja on tähän aikaan, niin mä oon huomannutkin, että jokainen, jolla on kännykkä, niin pääsee olemaan saarnamies siellä, missä haluaa olla. Että se on hyvä asia, että on monta saarnaihmistä, saarnamiestä, saarnanaista, siellä kotipaikassa ja saa julistaa Jumalan evankeliumia. Mutta on myös se, että ihmiset, jos ei ole juurtunut Jumalan sanaa, jos ei niin kuin ymmärrä asioita, niin kuin Jumala haluaa ne puhua, niin on sellainen vaara, että eksyy sinne laaja porttiin, mistä Jeesus puhuu Matteuksen evankeliumissa. Mutta herätään tähän aikaan, tutkitaan asioita,
rukouksessa Jumalan sanan kautta, että me voisimme etsiä, mikä on se Jumalan totuus, mikä on se, mitä Jumala haluaa puhua meille, ja saadaan se vahvistus Pyhän Hengen kautta ja yleensä toisten ihmisten kautta myös. Sinä olet ainutlaatuinen, ja Jumala on juuri sinullekin henkilökohtainen suhde, joka hän haluaa rakentaa sinun kanssa. Ja se suhde kantaa ja vie kaiken läpi, että sä et tarvii niitä tapahtumia, että voiko siellä tulisi Jumalan kosketus ja saisi koskettua ja saisin sitä virtaa taas ensi seuraavaan kokoukseen. Mä uskon, että Jumala voi puhua sinulle juuri siellä kotona, missä olet, Jumalan sanan kautta. Ota vastaan se ja Pyhä Henki vahvistaa asiat sinun sydämessäsi ja anna tämän sanan alkaa kasvamaan sinussa. Tämä aika, missä me elämme nyt, just tätä korona-aikaa, niin se paljastaa asioita. Selvästi mä oon huomannut, että tämä paljastaa juuri tätä, että miten pehmeälle perusteelle tämä koko maailma on rakennettu. Ajatelkaa, että tämä yksi virus saa koko maapallon, kaikki maan ihmiset, niin ihan polvilleen ja ihan romahtamispisteessä. Kaikki asiat on suljettu, kaikki on niin kuin pysähdetty. Ja tuntuu siltä, että tämä on niin kuin vahvistaa sen, mitä Jeesus sanoi meille Matteuksen evankeliumissa luku 7. Tuttu paikka kaikille, mutta minä luen sen kuitenkin. Ja 24 eteenpäin. Sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattavaa ymmärtäväiseen miehen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat. Ja tuulet puhalsivat ja syöksivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi, ja virrat tulivat, ja tuulet puhalsivat, ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja se sortui. Ja sen sortuminen oli suuri. Maailmassa tänä päivänä on juuri nyt monia huoneita sortumassa. On paljon pelkoa ja monet ihmiset etsii vastauksia. Ihmiset etsii sitä rauhaa ja sitä totuutta, että miten tämä on mennyt pieleen, miten tämä voi olla, että tämmöinen on tapahtunut. Mutta meillä on annettu se vastaus. Meillä on se apu, meillä on se rauha, mutta ennen kuin tämä apu, tämä vastaus, tämä rauha pystyy niin kuin antamaan toiselle ihmiselle, niin se pitää olla elävä meissä. Meidän sydämeen juurtunut niin luja, että se on osa meitä. Se ei ole vain asioita, mitä me puhumme tai miten me tehdämme, mutta se on niin vahvasti kuka me ollaan. Ketä me ollaan, niin se tulee sieltä ihan luonnollisesti. Kun ei sokea voi johtaa sokea, että se ei voi vaan olla sanojen mukaan, se ei voi olla vaan teoiden mukaan, se pitää tulla sieltä sydämestä, se pitää olla elävä. Ja mä pyydän teitä tänä päivänä, tänä viikonloppuna, kun juhlimme pääsiäistä siellä, missä me ollaankaan, että palata Jumalan sanaa. Ja mun mielestä tämä Jumalan sana, niin se on niin puhdasta ja niin kuin semmoista, varsinkin kun Pyhä Henki puhuu sitä meille, auttaa meidän näkemään sitä, niin se voi päivittäin antaa meille sitä voimaa, sitä mitä me tarvitsemme. Ja mun mielestä tuo vuorisaarna on paras saarna, mitä on ikinä puhuttu, ja se on meille annettu, että me saamme lukea sitä päivittäin, että vaikka nyt ei päästä näkemään sitä
ihanaa saarnaajaa, joka sinä juuri tykkää nähdä ja kuunnella ja saat voimaa häneltä, niin lukekaa tätä saarnaa, mitä Jeesus itse puhui kansalle. Matteuksen evankeliumista 5, 6 ja 7. Siellä Jumala haluaa paljastaa asioita varmasti sinun elämään. Ja tuo kohta, mitä mä just luin, niin se on siitä loppukohdasta siitä vuorisaarnasta. Mutta joo, että tämä saarna voisi tulla eläväksi meihin ja avata meidän silmät näkemään, mitä asiat oikeasti on. Mennään siihen vuorisaarnaan nyt ihan alkuun, luku 5. Matteuksen evankeliumin luku 5. Ja yksi eteenpäin, mä luen siitä. Ja yksi eteenpäin. Nähdessään kansanjoukot, Jeesus nousi vuorelle ja kun hän oli istunut, opetuslapset tulivat hänen luokseen. Hän alkoi puhua ja opetti heitä sanoen, autuaita ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat sävyisiät, sillä he perivät maan. Autuaita ovat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, sillä heidän ravitaan. Autioita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Autuaita ovat puhdas sydämet, sillä he saavat nähdä Jumalan. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä heitä kutsutaan Jumalan lapsiksi. Autiaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autioita olet te, kun ihmiset minun tähtensi solvaavat ja vainoavat teitä, valhetellen puhuvat teistä kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemaitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Samoinhan vainoitin profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Tämä sana, tämä autiaita, mitä mä en oikein osaa sanoa suomeksi, kun suomen kieli on niin semmoinen erikoinen, mutta omat seurakuntalaiset tietää tämän, miten mä lausun näitä sanoja ihan oman tyyliin. Mutta Jeesus kertoo, miten ihminen voi olla autuas. Ja tämä sana autuas, niin se on kreikassa tämmöinen kuin makareos. Ja te, jotka tiedätte kreikkaa, niin älkää haukkuko liikaa, että miten mä oon ton sanonut. Mutta periaatteessa se on tämmöinen sana kuin onnellinen. Ja todella ollen onnellinen. Että miten me voidaan olla todella onnellinen. Ja tämä, mitä Jeesus aloitti tämän vuorisaadan, maailman silmin nähden, niin tämä ei tee yhtään mitään järkeä. Mutta tämä oli Jeesuksen tapa murtaa sitä ajatusmaailmaa, että miten uskovaiset, miten Jeesuksen omat näkisi tämän maailman, että tässä maailmassa me ollaan kutsuttu yliluonnollisesti elämää tässä maailmassa. Että kaikki nämä asiat, mitä hän sanoi, niin miten me voidaan elää onnellisia tässä maailmassa. Se on ihan eri maailma, se on eri valtakunta kokonaan. Ja tässä oli näitä asioita, mitä mä voin nostaa, että hengessään köyhät, murheelliset, sävyisät, ovat ne, jotka vanhurskauden nälkä ja janoa on, laupiat, puhdas sydämet. Tämä on just rauhantekijät. Nämä on just sellaisia asioita, mitä ei tässä maailmassa enää paljon löydy. Ja tämä on se avain siitä, miten me voidaan löytää olemaan todella onnellinen. Ja Jeesus tässä aloittaa sen saaran, että miten ne päästäisi siihen. Ja mä oon kirjoittanut tähän toinen Pietarin kirjasta 1:3-4. Hän on kutsunut meidät omalla kirkkaudellaan ja voimallaan ja niiden kautta lahjoittanut meille kallisarvoiset ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden avulla tulisitte osallisiksi jumalallisesta luonnosta,
ja pääsi sitten pakoon turmelluksesta ja maailman himojen tähden valitsee, joka maailmassa himojen tähden valitsee. Että me voimme osallistua tähän Jumalan jumalallisesta luonnosta. Että tämä on niinku ihan eri luonne, miten me pääsemme ottamaan, kun me olemme Jeesuksen omia. Ja sen kautta pystymme elämään tämmöisessä onnellisessa tavassa. Kun me antaudumme Jumalalle, annamme hänelle kaiken, meidän elämämme, meidän sydämemme, ja niin samalla hän ottaa meidän murheet, pelot, ja silloin pääsemme elämään tätä autuaatta. Mä en tiedä, onko tuo sana, ja yleensä mulla olisi täällä omaa seurakuntalaisia, voisin pyytää apua, mutta tällä kertaa mulla ei niitä ole, kiitos vaan korona, niin tää nyt käytän tätä sanaa autuaatta, mutta sanotaan, että tätä onnellista elämää, josta Jeesus tässä puhuu. Ja miten Jeesus jatkaa siitä tässä Mattiuksen evankeliumissa luku 5 ja 13. Se sanoo näin jatkossa. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa. Eli me ollaan tämä maan suola, me ollaan tämä maan valo. Jeesus on antanut tämän meille. Ja nyt jos me elämme tätä maailman tapaa, jos me taas mennään tähän maailman tasoon, niin me palataan siihen heidän ajatusmaailmaan, heidän tapa elää. Ja silloin kun tämä tapahtuu, siitä tekee meidän suola mauttomaksi. Siitä sitten panee sen valon piiloon, että se ei enää loista. Että me ollaan kutsuttu olemaan se, että tämä aika mun mielestä on se aika, että ihmiset alkaa erottumaan, että kuka on kuka, missä ihmiset menee. Että uskovaiset, jotka on vahva perustus Jumalan sanassa, jos se sana on juurtunut sydämeen, niin ne alkaa nousemaan ja ihmiset näkee, että heillä on semmoinen rauha, heillä on semmoinen onnellisuus ja on semmoinen ilo sydämessä, joka ei vaikuta, mitä tässä maailmassa tapahtuu, mitä täältä ulkopuolelta tapahtuu, kun sisällä heillä on semmoinen ilo, silloinen onnellisuus, joka tämä maailma ei voi ottaa pois. Ja mä uskon, että Jumala haluaa tätä antaa meillekin, jokaiselle, tänä päivänä, tänä viikonloppuna, tässä eteenpäin, kun me elätään tässä ajassa, missä me ollaankaan. Mutta tämä sana, nyt seuraava sana, niin tämä oli se sana, joka mulla oli sydämellä jakaa tämä pitkä perjantai tilaisuudessa. Ja siellä löytyy toinen korinttilaiskirja 5. Tuolla päin se on. Toinen korinttilaiskirja 5, luku 15-21. Hän on kuollut kaikkien puolesta, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itsellensä, vaan hänelle, joka on heidän tähdensä kuollut ja ylösnoussut. Ja 16. Niinpä emme enää tunne ketään lihan mukaan. Jos olemmekin tuntenut Kristuksen lihan mukaan, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidät itsensä
kanssa ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmiselle heidän rikkomuksinsa. Ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläitä ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsensä Jumalan kanssa. Hänet, joka ei syntiä tiennyt, Jumala teki meidän tähdemme synniksi, jota me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Amen. Me ei enää ole tämän lihan mukaisesti enää. Me ollaan uusi luomassa. Vanha on kadonnut. Me ei enää tarvitse miettiä, että miten tämän maailmassa asiat menee. Me ollaan vapautettu siitä. Meillä on tämä onnellisuus, mitä Jeesus on kutsunut meidät elämään yli tämän kaiken. Ja ainut juttu, että tämä niin kuin kaipaa on, että me täysin antaudumme hänelle. Tänäkin päivänä mä itse puhun itselleen, että minä voisin täysin antaudua Jumalalle, mitä Jumala haluaa tehdä, mitä Jumala haluaa puhua meille, että me oltaisiin niin kuin kuunneltaisiin tarkkaa siitä, mitä hän haluaa sanoa meille. Uskon, että tämä aika ei ole vahinkoa. Tämä aika on just sitä aikaa, että kaikki pysähtyy, että me saamme niin kuin olla polvilla Jumalan edessä ja odottaa sitä, mitä hän haluaa antaa meille. Pitkä perjantai me muistamme, että Jeesus antoi kaikki sinun ja minun puolestani. Hän meni ristille ja kuoli meidän puolesta, että me saisimme tien takaisin isän luo. Me saisimme yhteys takaisin taivaan isän luo. Ja mä kysyn teiltäkin, että kun Jeesus antaudui täysin sinun puolestasi, niin oletko sinä valmis antautumaan tänään kaikkien Jumalalle, Jeesukselle? Antaa kaikki sinun, mitä sinulla on. Antaa sun ajatukset, sun sydämen, mitä nämä on, taidot ja lahjat, mitä sulla on. Antaa ne Jumalan käyttöön. Kun mä uskon, että hän on luvannut paljon enemmän kuin me voidaan edes ajatella. Tämä korona-aika kyllä on semmoista aikaa, että se on vahvistanut vaan, kuinka pulassa tämä koko maailma on, kuinka pimeydessä se on, kuinka tarpeellinen se on saada sitä Jumalan kosketusta. Tarvii Jumalan sanaa, tarvii sitä näkökulmaa, mitä tässä maailmassa ei vaan löydy mistään. Ja toinen, mä haluan kehoittaa teitä antautumaan, kun mä uskon, että mä oon itse siinä varmaan yliopuolivälissä tässä elämässä jo elänyt, mutta Jaakobin kirjassa tämmöinen lyhyt luku, lyhyt jae, mitä mä luen tässä, että luku 4 ja 14. Te, jotka ette tiedä, mitä huomenna tapahtuu, sillä mikä on teidän elämänne, savu te olette, joka hetkissään näkyy ja sitten haihtuu. Meillä on todellisesti aika lyhyt elämä. Että tuntuu, että mä oon vasta pääsemässä vauhtiin ja sit huomaankin, että hetkinen, mä oon varmaan jo yli puolessa välissä jo. Että kuuntele tänään. Mä kehoitan teitä, että kuuntele tänään, että Jumala kutsuu sinua lähelle. Hän haluaa, että sinä voisit etsiä hänen sydäntään. Anna hänen sana juurtua sinun. Ala pyytämään Herralta, että anna tämä sana tulla eläväksi minussa. Anna hänen rauha tulla sinun sydämeen ja lepää sun ylle. Antautudaan hänelle ja tehdään parannusta niistä asioista, joka Pyhä Henki nytkin koskettaa sydämiin, että tämä asia ei enää kuulu meille. Että hän haluaa vaan hyvää meille, että kun hän kertoo tai näyttää asioita, mitkä ei kuulu meille, niin ollaan valmiita antautumaan ja tehdään parannusta niistä asioista, mitä ei kuulu meidän elämään. Ja tässä lopussa haluan vaan sanoa, että tutkitaan teidän
tutkitaan meidän omia sydämeitä. Mitä ne motiivit siellä on? Onko sun sydämen asenne seuraamassa Jumalan sydäntä? Tai oletteko tai oletko te sydämestä nöyriä? Ja onko teillä sellainen terve Jumalan pelko? Että Jumala on kaikki valtias, hän pystyy tekemään kaiken. Mutta hänkin on pyhä Jumala. Että pystynkö mä elämään siinä omassa elämässä ja ei pelkää pyhä Jumalaa. Se on semmoista, että missä löytää se terve Jumalan pelko. Meillä on rakastava Jumala, joka haluaa antaa meille hyvää, mutta tämä ei ole mitään leikkiä. Se meidän pitää huomata, tämä ei ole enää leikkiä. Leikkimisen aika on päättynyt. Jumala etsii niitä ihmisiä, jotka ovat tämänkaltaisia, kun ne on täysin antautunut kokonaan ja haluaa lähestyä Jumalaa. Kun silloin hän pääsee muuttamaan ja eheyttämään sisältäpäin, ulospäin. Että se ei ole semmoista ulospäistä sisäsuuntaan, mutta se alkaa täältä sydämestä, se alkaa täältä sisältä ja se kasvaa ulospäin. Ja ne teot ja ne, mitkä motivoi meidät tekemään asioita, ne ei tule silleen, että me yritämme omalla lihalla tehdä se, mutta ne saa voiman tuolta sisältä, joka Jumala on antanut meille. Ja hän sen tähden pääsee sisältä ohjaamaan meidän askeleet ja paljastaa, mikä hänen tahto on meille tässä ajassa. Halleluja. Koen vain, että minun pitää vielä sanoa tämän asian, että ehkä joku tuntuu, että on niinku hukkumassa. Olet ehkä varmaan ollut uskossakin vähän aikaa tai kauankin aikaa, mutta tuntuu, että sä katsot ympärillä ja tuntuu vaan, että ei ole mitään toivoa. On niinku semmoinen, että uppoo missä ja ei tiedä, mistä se apu tulee. Niin mä uskon, että Jumala haluaa tänään, Jeesus haluaa tänään sanoa, että tämä on vähän niin kuin siinä Pietarin tarinassa, kun Pietari meni veden päälle puhaan kävelemään. Niin kun hän katsoi Jeesusta, niin hän käveli veden päällä, mutta sitten kun hän tajusikin sen myrskyn, sen tuulen voiman, että mitä siinä on tapahtumassa, hän alkoi uppoamaan, niin hän huuti, että Jeesus auta. Niin mä uskon, että jos sinä tuntuu siltä, että sinä olet hukkumassa, sinä et näe mitään toivoa, käännä sun katseesi Jeesuksen luo ja pyydä Jeesukselta apua. Mä uskon, että hän tulee nostamaan sinut sieltä. Tämä aika on se, että Jumala haluaa koskettaa ja lähestyä ihmisiä. Jumalan sana on sanokin silleen, että lähestykää minua, niin minä lähestyn sinua. Että tämä pääsiäinen, me muistamme siitä ihanasta teosta, mitä Jeesus teki meidän puolestamme. Se ei ollut ihana, kun se meni ristille, mutta se rakkaudesta teki sen meille. Ja tämä rakkaus on elävä ja halu koskettaa ja elää meissäkin tänä päivänä. Rukoillaan tähän loppuun. Kiitos Herra siitä rakkaudesta, mitä sinä näytit meille jokaiselle, kun menit ristille meidän puolesta. Kiitos Herra, että tämä sana, mitä sä oot tänään saanut puhua meille Herra, niin se voisi tulla eläväksi. Kiitos Herra, että sinä poltat kaikki sen turhan, mitä ei tarvitse julistaa. Kiitos Herra, että se ei pysyisi meidän ajatuksissa, mutta saamme nostaa katseesi sinulle, Jeesus. Kiitos Herra, että sinä siunaat tämän pääsiäisajan. Kiitos Herra, että siunaat jokaisen uskovaisen, siunaa heidän sukulaista. Kiitos Herra, että tämä aika oli sellainen herätyksen aika, että me uskovaiset voisimme loistaa sinun valoa, sinun iloa tässä ajassa, joka pelottaa monia ihmisiä. Herra, siunaa noita johtajia maailman ympärillä, Herra, että tehdään niitä oikeita päätöksiä. Kiitos Herra, että saamme vielä ylistää sinua täällä Suomessa ja kiitos Herra, että saamme nostaa sinun nimeä ympäri maailmaa, Herra, että sinä olet ainut pelastaja, ainut tie Jumalan luo, olet sinä Jeesus. Kiitos Herra, että siunat jokaista, joka tämän
tämän seurakunnan jäsenet ja kiitos, että siunat heitä, jotka tätä saarnaa katsoo tuolla netin kautta, missä se kulkeekin. Ja kiitos siitä, mitä teet meidän sydämessä sinun sanasi kautta. Me kiitämme tästä Jeesuksen nimessä. Aamen. Siunattua ja hyvää, rauhallista pääsiäistä jokaiselle. Aamen.